Morjesta. Tervetuloa uuden ostosten esittelyvideon pariin. Tällä kertaa meillä on vain yksi kassi. Täältä löytyy pätkis patukka. Kaksi kappaletta lihapernasojen laatikkoja. Tämmösiä. Joo. Helmetin hyvä ruoka. Margariini. Esan. Ranskan perunoita pussillinen, tällä puolen kilon pussi riittää yhteen ruokakertaan tai kahteen. Fileropulli eli HK lihapulli. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin Pepe Makera. Näitä tässä on muuttunut tää designi vähän. Joo, Pepe Makera. Aika siistää uusi pulla design. Mutta ei kai siinä. Palataan ensi videossa. Siinä sitten se on. Moikka moi. Tämä video tulee siis ulos varmaan tiistaina tai keskiviikkona. Moikka.